tässä kesä on mennyt? Kesä on mennyt oikein hyvin lomalla paraikaa ja perheen kanssa käytiin reissussa ja seurannut erittäin mielenkiintoisia ketterä uutisia aina Twitterin ja muiden välineiden alla. Joo, tässä on jonkin verran asioita nyt muuttunut. Miltä tuntuu lähteä ketterän matkassa Mestikseen? Tietysti hyvältä tuntuu aina, että 2 vuoden tavoitte oli Mestis ja sitten se kuitenkin tuli näin takaportin kautta, sillä ei ole mitään väliä. Innolla otetaan ensi talvea. Porukka näyttää hyvältä. Uskon, että tulee hieno talvi kaiken kaikkiaan. Niin kuinka paljon seura on mennyt tässä 2 vuoden aikana eteenpäin? On päässyt tosi lähietäisyydeltä seuraamaan. No itse asiassa siinä vaiheessa, kun me hyppäsin mukaan remmiin, niin kyllä noi Mikko ja muut oli pitänyt tavallaan laivan pinnalla. Turkka toi hurjasti lisää virtaa siihen ja kyllä se koko ajan on niin kuin kasvanut kasvamistaan. Oikein hyvä, oikein suunta ainakin. Kuinka paljon nykyään ehdit seuraamaan eri jääkiekkosarjoja pois lukien tietysti Suomi-sarja, mitä olet seurannut jonkin verrankin, mutta kuinka paljon muita sarjoja tulee seurattua? No kyllä vähemmän muita sarjoja, että kyllä tämä on ihan ehdoton tämä ketterä ollut 2 vuotta nytten. Ja tietysti jos aikaa riittää, niin katsotaan muita kipelejä, mutta kyllä se pääasiassa menee tämän ketterän kanssa. Sitten vähän tämmöinen spesiaalimpi kysymys, en tiedä kuinka moni tietää, mutta Jallu oli meillä ketterän fansiit-lähetyksessä kommentaattorina mukana. Miltä tuntui hypätä vähän tällaiseen rooliin? No sekin tuli aika äkkiä vajaan viikon varoitusajalla, että lähdetkö mukaan ja ajattelin, että kokeillaan ihmeessä, että miltä se tuntuu. Ja erittäin hieno kokemus, oli ammattilainen rinnalla, niin hyvin helpolla päästi. Hyvä, ja varmasti ensi kaudellakin sut tullaan kuulemaan näissä lähetyksissä tuntemassa asiaa. Aina kun mahdollista, niin ollaan mukana. Se on mahtavaa kuulla. Suomen Cup tulee nyt tosiaan mukaan, tai ainakin nyt täksi kaudeksi sitä kokeillaan, niin minkälaisia ajatuksia siitä? Kuitenkin hyvin perinteikäs tapahtuma. Toki nyt kun ei liigajoukkueita mukana ole, niin ehkä se suurin loisto siitä puuttuu, mutta kuitenkin Mestis Suomi-sarjan joukkueita mukana, niin kyllä siitä varmasti ihan kovat väännöt saadaan. Joo, kyllä se varmasti ainakin aina altavastaajille se on oikein hieno tilaisuus lähteä haastamaan isompia ja mittaamaan sitä omaa tasoa. Tietysti se on aina sitten niin sanotulla paremmalla joukkueella vähän semmoista pakkopullaa, joskus kovan reenikauden aikana ruvetaan jo pelaamaan ja haetaan sitä omaa rosteria vielä kasaan. Niin. Mutta ihan mielenkiintoinen kokeilu. Talvi näyttää, mitä tuleman pitää. Sitten muutama sananen tästä Powerista. Se on tosiaan ketterä on nyt 3. kertaa järjestämässä harjoitusturnausta, missä on 4 kovaa liigajoukkuetta mukana, niin kuinka tärkeää se on seuralle, että saadaan tämmöinen iso turnaus tänne Imatralle? No se on seuralle iso juttu ja se on myöskin kaupungille iso juttu, että saadaan tänne 4 liigajoukkuetta. Varsinkin kaikki, ketkä seuraa kiekkoa, niin on varmasti innolla mukana siinä. Ja kyllä se hirveän määrän teettää töitä ja tarvitaan paljon vapaaehtoisia sitä järjestämään. Ja kyllä se on hieno tapahtuma Imatralle. Ja seuraalta on monesti, olen kuullut sellaista viestiä, että tämä on selkeästi yksi parhaimmista järjestetyistä harjoitustapahtumista, niin se varmasti maistuu hyvältä kuulla. Joo, totta kai se on iso kiitos aina järjestävälle taholle, kun tommosia kuuluu maailmalle. Sitten vielä näyttäisi kohta siltä, että Tomi on jakanut noita papereita, niin loppuun vielä minkälaisia suunnitelmia loppukesäksi? Nautitaan lämmöstä, ei kai siinä enempää. Se oli hyvä. Annetaan aplodit Juho-Pekka Rinkiselle.